Moi. Mä teen nyt ihan lyhyen lähetyksen tästä, kun mä sain vähän aika sitten yhdeltä mun parhaimmalta ystävättäreltä ihan hirveä sisältöisen puhelun, mutta ilman hänen lupaa minä en saa kertoa siitä vielä. Että tämä on todella raskas asia ja liittyy myös näihin lastensuojelu väärinkäytöksiin. Että tämä on ihan yksi järkyttävimpiä asioita, mitä tässä on nyt vähän aikaan sattunut. Mutta mä odotan, että mä saan tältä mun ystävältä luvan tehdä siitä jonkun lähetyksen. Mutta tää on ihan hirvittävän kauhea, kamala asia, mikä on tapahtunut. Ja mä en olisi ikipäivänä toivonut tätä hänelle. Että mun ystävätär on itse hyvä sydäminen ja että mitä hänellä on tapahtunut hänen lapselleen. Aivan kamala asia. Aivan täysin hirvittävä asia, mitä ei olisi ikinä saanut sattua. Mun oli vaan pakko nyt tehdä tää lähetys silti vielä, tai video, mikä tää nyt onkaan, mutta mä en kun mä just hetki sitten sain sen puhelun, ja sitten me sovittiin sillä tavalla, että mä otan siitä yhteyttä huomenna, soitan Suomen kansan ensin puheenjohtajalle. Ja sit meidän täytyy oikeasti miettiä nyt jotain radikaaleja jatkotoimenpiteitä, että tämä ei oikeasti voi jatkua tällä tavalla. Tää näitten sossumafian touhut ja että näin ei olisi käynyt ilman sossumafiaa. Tämä on äärimmäinen traaginen asia, mitä on nyt tapahtunut. Aivan hirveä. Ei haluaisi uskoa todeksi, mutta mä en voi puhua siitä ikävä kyllä, kun vasta sitten, kun mulla on lupa siihen. Mutta johonkin paikkaan piti päästä puhumaan tämä asia. Aivan kauheeta. Mutta mä palaan asiaan tämän asian tiimoilta sitten joku kerta, kun mulla on siihen lupa kertoa. Että oikeasti mä oon sitä mieltä, että tää on niin järkyttävä asia, että tää pitää tuoda ihan oikeasti kaikkialle julkisuuteen nyt. Nyt on tapahtunut jotain niin järkyttävää ja peruuttamatonta. Ja vielä mun hyvälle ystävättärelle, niin nyt tää saa luvan riittää tää touhu. Kiitos kun katsoit. Palataan. Moikka.